Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on 4000 tilaajan spesiaali. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Antiikkisia YouTube-perinteitä kunnioittaen, kun kanava täyttää tilaajien määrässä pyöreitä, niin on aika antaa pikkusen itsestään jotakin teille katsojille. Ja mä ajattelin, että ei nyt mennä ihan kämppäkierrokselle tai ihan niinku turhan silleen henkilökohtaisiin juttuihin, mutta sivutan pikkusen politiikkaa ja mä kerron teille, että vähän niinku perhepolitiikasta. Kimmoke, mistä tää aihe tuli mieleen, on se, että julkisessa keskustelussa Suomessa on aivan järkyttävä määrä ollut viime aikoina narinaa siitä, kuinka lapsiperheitä kuritetaan ja eihän tähän maan nyt kukaan tee enää lapsia, kun muuttui joku opintotuki tai asumislisä tai joku tuki muuttu tai jollekin maksetaan enemmän tai jollekin vähemmän. Ja mä niinku oikeastaan niinku jaksa, koska perheellisille Suomessa annetaan aivan saatanasti tulonsiirtoja. On kaikki isyys- ja äitiysvapaat, vanhempainvapaat, no yleisesti ottaen. On niinku koulut ja päiväkodit ja korkeakoulutus ja kaikkeen saa apua. Köyhimpienkin perheiden vesat saa kuitenkin sossusta ja että en mä nyt sano, että kaikilla olisi asiat taloudellisesti jotenkin helvetin jees, mutta kyllä mun mielestä, että jos lapsen hankinnan niin kuin ainoa kriteeri on se, että valtio ei anna sulle tarpeeksi massia siitä, niin kyllä mun mielestä sitten kannattaa olla oikeasti tekemättä lapsi. Siis, että totta kai täytyy aina harkita oman niin kuin taloudellisen ja henkisen jaksamisen rajoja, koska lapsen hankinta on, uskokaa tai älkää, taloudellisesti ja henkisesti aika vaativa juttu. En mä nyt usko, että se tulee kellekään kauhean yllätyksenä, mutta siltä varalta, että joku teistä on kasvanut tynnyrissä tai kiven alla, niin tulkoon sekin nyt esille. Mä haluaisin, että aikuiset ihmiset ottais itse lähtökohtaisesti vastuu siitä, että ei pistettäisi jonkun hallituksen syyksi tai oppositiosyyksi tai jonkun poliitikon tai ministerin tai virkamiehistön tai jonkun syyksi sitä, että no nyt mulla ei ole tarpeeksi hyvä olla tässä maassa, niin mäpä en hanki sitten lapsia. Että tässä maassa annetaan ihan takuun varmasti riittävä määrä tukea kaikille perheille, kaikille ihmisille, jos he on sitä valmiit hakemaan. Ja he sitä tarvitsee. Ei, totta kai aina on niitä poikkeuksia, mutta ei nyt nysvätä. Siis totta kai aina on ongelmaperheitä, joihin sitten kaikki apu ei löyä tai ei ole rahkeita pitää huolta lapsistaan. Mutta puhutaan nyt sitä enemmistöstä kuitenkin, vaikka ihan vasitellaan. Mutta mistä syystä niitä lapsia sitten kannattaa hankkia? No ei ainakaan sen takia, että kuinka paljon valtio tai vaikka kunta sulle antaa rahaa tai kuinka paljon tukee. Ei varsinkaan sen takia, että joku hashtag synnytystalkoon demari sanoo Twitterissä, että no nytpä pitäisi vähän ryhistäytyä ja kaikkien poliitikoiden höpinät niistä huoltosuhteista ja muista, unohtakaa saman tien. Paskin syy tehdä lapsia tähän maailmaan on se, että jostain tuolta pyramidin huipulta tai norsunluutornista joku huolehti, että no kukahan helvetti nyt sitten 50 vuoden päästä hoitaa nämä meidän vanhukset. Elää tee lasta tähän maailmaan oikeesti palvelee muita tai maksaa veroja tai tekemään töitä muiden puolesta. Ainoa järkevä syy tehdä lapsia on se, että sinä haluat. Tai sinä ja sun partneri, teidän perhe haluaa. Itsekkyys on ainoa validi syy tehdä lapsi, ei mikään muu. Ei valtiokoneiston rattaisiin jauhettavaksi tai veronmaksajaksi tai ei vaan sun täytyy haluta sitä itse jostain käsittämättömästä syystä. Sanotaan sitä nyt vaikka, no itsekästähän se on, ei sitä yli eikä ympäri pääse. Ainoa järkevä syy, ainoa, tasan tarkkaan ainoa järkevä syy. Ei ole kenelläkään mitään velvollisuutta tehdä lapsia, ei ole mitään syntymättömien sielujen jonoa, jonka takia pitäisi ruveta panemaan, että no nytpä laitetaan lapsi tulille, ettei kukkaan vaan vahingossakaan jää syntymättä. Tevan sanoisin. Kyse ei ole nyt siitä, että
että teekö nää sen lapsen sitten loppujen lopuksi vai et. Jos ei huvita, älä tee. Jos huvittaa, tee. Mutta tee oikeasta syystä. Tai jätä tekemättä oikeasta syystä. Sun täytyy perustella itsellesi, ei kenellekään muulle. Ei valtiovallalle, ei Antti Rinteelle, ei yhtään kenellekään muulle. Kukaan ei ole velkaa edelliselle sukupolville yhtään mitään. Edellinen sukupolvi on tehnyt lapsensa itsekkäästä syystä ja sun täytyy tehdä samalla tavalla. Ja sun lapsi ei ole sulle yhtään mitään velkaa. Vaikka nää kuinka kuvittelisit, että nää oot tehnyt hyvää työtä ja maksanut sitä ja tätä. Sinä oot tehnyt sen päätöksen, että tähän maailmaan tullut lapsi ja sinä kannat siitä myös huole. Ei valtio, ei kunnat, ei kukaan muu. Sinä. No, mistä lapsen hankkiessa tai lapsen saadessa, mä en oikeasti jaksa siihen semanttiseen nillitykseen lähteä. Mitä lapsen saadessa sitten, mistä joutuu luopumaan? No, niin kuin sanottua, taloudellisesti kallista, siinäkin voi säästää hitosti. Älä osta uusinta uutta, käy kirppareilla, Facebookin ryhmissä yleisesti ottaen lasten gearia on aivan saatana halavalla joka paikassa. Kirppareilta saa muutamalla eurolla vuojeksi penskalle kamat. Ihan turha mennä heittää 50 johonkin pipoon jossain brändiliikkeessä. Pois semmonen ajatus. Siinä voi minimoida hirveästi tappioita, kun tekee lasten vaatteiden kanssa ja kärryjen ja muiden hankintojen kanssa viisaasti. Ehkä itselle semmonen isompi juttu oli se, että kuinka paljon ajasta on joutunut luopumaan. Tietenkin meidän taloudessa on kaksi aikuista, mikä helpottaa hirveästi asioita, mutta kyllä tosiasia on se, että kyllä tietokonepelaaminen esimerkiksi on jäänyt aika vähälle tässä viime vuosina. Ulkomaille lähtö tai yleisesti ottaen ainakin reissuun lähtö ei ole ihan niin läpihuuto juttu. Niin aina täytyy vähän miettiä, että no missä pestään pyllyt, onko ruokaa, varsinkin ihan silloin imeväisikäisenä tai silloin kun oltiin vielä korvikkeita tai muiden varassa, niin aina vaan ei pysty joka paikkaan menemään. Aina ei jaksa. Aika monesta tunnista yöunta joudut todennäköisesti luopuun. Välillä vituuttaa, ei voi mitään, kuuluu lapsiperheen arkeen. Kannattaa koittaa vaivata kavereita, sukulaisia, isovanhempia, ketä tahansa, että saa aina silloin tällöin vähän nukkua, rauhoittua, tehdä omia juttuja. Tämmöset niinkö leffoissa käymiset ja ulkona käymiset ja let's not deny it. Myös seksielämä saattaa pikkusen ottaa hittiä, kuuluu elämään, ei voi mitään. Täytyy vaan opetella pärjäämään sen asian kanssa. Aika paljon on kaiken näköistä kyllä. Aika paljon, ehkä yksi semmonen juttu, mistä ei monesti näissä keskustelussa puhuta, kun puhutaan, että mistä joutuu luopuun, niin ehkä pikkusen semmoista itsekkyyttä lähtee pois. Jos ajatellaan vaikka, että mitä ehkä piti joskus 5 vuotta sitten niin kuin pahimpana skenaariona. Ehkä niin kuin pienessä mielessä ajattelin, että no entä jos joku vaikka kohdistaa jotain väkivaltaa suhun, tai tulee jotakin niin kuin tämän tyyppisen, että suhun sattuu tai sulle tulee jotakin, sua kohdellaan kaltoin. Ja semmoset asiat on oikeastaan niin kuin väistynyt mielestä aika paljolti. Aika paljon tulee mietittyä sitten, että jos täytyy ajatella pahinta skenaariota elämässä, niin kyllä ne liittyy lapsiin. Ja semmoista tietynlaista niin kuin henkistä kovuutta on kyllä karissu, että jos katsoo vaikka uutisten katsominen on muuttunut aikamoiseksi piinaksi. Näet Syyriassa niitä lapsia sodan keskellä tai niitä Välimereen hukkuneita tai yleisesti ottaen kaikki semmoinen lapsiin kohdistuva väkivalta, oli se nyt sitten fiktiivistä tai oli se uutisissa tai mitä tahansa, niin silloin on tullut aivan niin kuin äärimmäisen herkäksi. Ei vaan pysty kattoa ja tuntuu ihan helvetin pahalta. Se on kyllä niin kuin yksi semmoinen juttu, mikä on muuttunut aivan täysin. Mulle niin kuin jotkut netin roskasaitit, en mä nyt ole pitkään aikaa niitä kattonut muutenkaan, mutta sanotaan näin, että semmoisia saitteja, mitä katseltiin joskus 18-vuotiaana, niin ei mitään asiaa. Mennään yöunet aivan samaan tien. Heti rupeaa mielikäymään aivan järkyttävillä ylikierroksilla ja tulee niin kuin henkisesti todella, todella ahdistavaa. Mutta mitä sitten saa? Jotenkin niin kuin se on typerä, että kun tietää kuinka paljon siitä saa, niin sitä on kuitenkin jotenkin kauhean vaikea kuvailla. Että
ei mulla niinkö vaikka synnytyslaitokselta lähtiessä ollut minkäänlaisia semmosia niinkö äärettömiä rakkauden tunteita tai jotenkin niinkö poikkeuksellisen huumaavaa oloa, että ei saatana. Enemmänkin oli vähän semmonen niinkö, mä en tiedä, ne jotka on saanut ajokortin joskus ja ensimmäistä kertaa kun lähdet ajamaan autoon. Ajokortin saa tuossa yksinään ja sitten nää epäilet, että onkohan tää kauhean viisas idea. Niin vähän semmonen olo oli silloin, kun kantoi sitä pientä nöyttiä turvaistuimessa laitokselta ulos ja lähdettiin kotiin ja sitten nää yhtäkkiä tajus, että ei saatana. Että tää on nyt niinku tätä nyt tää homma. Eikä ole mitään kärryä, mitä niinku tuleman pitää, että fine. Mulla on kaksi aika paljon nuorempaa pikkuveliä ja tämmöset niinku pyllynpesut ja muut on kuitenkin niinku pysynyt sinällään tuoreessa muistissa, mutta tietenkin vanhemmuuteen liittyy aivan erilaisia juttuja kuin sisarussuhteeseen. Ja ei sitä ehkä silleen sanoa voi kuvalla, että kuinka helvetin hienoa on nähdä se, että sitten tavallaan kun päästiin sinuiksi, että kun alkoi se persona muodostua ja se pikkuhiljaa kehittyi ja alkoi niinku puhe alkaa luistaa tyyppi pystyy liikkuu ja niinku hahmottaa maailmaa ja oppii jatkuvasti, ihan siis joka päivä jotakin uutta, niin sitä on kyllä aivan saatana hieno kattoo vierestä. Se tuo kyllä semmosen niinku semmosen onnen tunteen, semmosen, että on niinku, miten sitä nyt oikein sanois, että on niinku tehnyt jotakin merkityksellistä. Että tietenkin tässä on niinku tätä polkua aika paljon vielä tallattavana. Ei oo niinku tavallaan, että ei ole valmis paketti vielä, aika paljon täytyy nähdä vaivaa, että mestarista tulee niinku yhteiskuntakelpoinen, mutta silti joka saatana päivä on jotakin niinku uutta ja hienoa. Ja se on kyllä, sitä ei niinku jotenkin sitä ei pysty, tuntuu pöljältä, että ei pysty niinku tommosia hienompia juttuja elämässä pistään kunnolla sanoiksi, mutta sen mä sanon, että se on ehkä ainoa juttu semmonen, mistä mä voisin sanoa, että no, että kun sulla ei ole lasta, niin näet ymmärrä. Mä en yleisesti ottaen pidä sitä semmoista lausesta, että no, kun näet tossa sitä tai tätä, niin näet, että et ymmärrä tai et voi ottaa kantaa. Mutta siitä mä melkein meen kyllä niinku takuuseen, että jos sulla ei ole lasta, näet on nähnyt lasta kasvamassa ja näet on kokenut niitä juttuja pienen muksun kanssa, niin sitä on kyllä niinku vaikea käsittää. Sen mä kyllä sanon suoraan. Että tavallaan, jos et tee lasta, niin siitä jäät varmasti niinku paitsi. Ei oo mikään elämää kaatava juttu. Jos jättää lapsen, tai jos tekee lapsen, niin silloinkin jää aika monesta jutusta paitsi. Että valintojen maailma. Meikä on kyllä ihan tyytyväinen tähän ratkaisuun. Ja varmaan olisi miljoona asiaa, mitä vois sanoa. Mä nyt koitan laittaa tähän videoon jonkun muutaman kuvan. Nyt tietenkään haluan oman lapsen kuvia silleen nettiin julkista, mutta jos nyt löytyy jotakin, mitä pystyy laittamaan, niin ehkä se aukaisee tätä mun teemaa pikkusen paremmin, mutta niin tämmöstä. Ei mulla nyt oikeastaan sen parempaa. Niin kuin sanottu, tehkää lapsia oikeasta syystä, jos teette, ja joka tapauksessa, miten päin tahansa, aina joutuu jostain luopuun ja aina saa jotakin tilalle, että ei kannata niinku kummassakaan tapauksessa, ei kannata tuntea syyllisyyttä, eikä katkeruutta, eikä katua, koska se on vaan elämää.